Hei, eli mä olen Hakoniemen Mervi ja olen väitöskirjatutkijana kasvatustieteiden tiedekunnassa Tampereen yliopistossa. Mun tutkimus keskittyy sukupuolisitoutuneeseen vanhemmuuteen ja varhaiskasvatukseen Perun alkuperäiskansojen keskuudessa. Eli mä tutkin sitä, että miten sekä lapsen sukupuoli että sen hoitajan, oli se sitten vanhempi tai sitten varhaiskasvatuksen ammattilainen, niin miten heidän sukupuolensa vaikuttaa siihen kasvatukseen. Toisaalta tutkin myös sukupolvien välistä kasvatusta, eli perussa sukupolvien välinen vaihtuvuus on erittäin nopeaa, erityisesti alkuperäiskansojen keskuudessa. Ja konteksti on perussa se, että alkuperäiskansoja on eri laskentatavoista riippuen 47, eli hyvin monikulttuurinen ympäristö. Eli mun tutkimuksessa valikoidaan 3-5-vuotiaita lapsia ja havainnoidaan heitä sekä koulussa että kotona siellä alkuperäiskansojen yhteisössä, eli etnografisin menetelmin. Taustana mulla on se, että mä oon itse viimeiset 8 vuotta tehnyt opetusalan kehitysyhteistyöprojektia perussa. Väitöskirjan tekeminen on ollut mulle semmoinen oma henkilökohtainen pitkäaikainen haave ja haaste. Ja hakeuduin Tampereen yliopistoon tekemään tohtoriopintoja ja oon nyt syksystä 2017 lähtien täällä ollut tekemässä lähiopintoja ikään kuin. Ja nyt sitten ensi vuonna olen menossa Peruun keräämään sitä materiaalia ihan käytännössä paikan päältä. Mun tutkimusaihe itsessään on aika herkkä ja kaikki tuki ja ohjaus, mitä mä oon saanut Tampereen yliopistolta, niin on ollut hyvin ensiluokkaista. Ja esimerkiksi tutkijakoulusta niin tämä tutkimusetiikkakurssi on ollut mulle hyvin hyödyllinen. Mä koen, että mulla on edessä iso haaste. Mä toivoisin, että mun tutkimuksen kautta mä pystyn tuoda esiin ja kuulumiin sitä alkuperäiskansojen ääntä ja niitä heidän omia tarpeitaan. Mutta toisaalta myös, että sitä kautta voitaisiin löytää jotain ratkaisuja, parannusehdotuksia siihen sukupuolten väliseen epätasa-arvoon, mikä perussa edelleen on hyvin pahaa.